Ihan komea. No niin, matka jatkuu. Mennään kiertämään Ruskilankoskea. Kiertää tänne toiselle puolelle. Katsotaan, onko siellä kala. Nyt saavuttiin tähän ekaan paikkaan. Mä ajattelin, mä kierrän nää saaret ja katson tuolta noin, että löytyykö täältä haukia. Ruvetaan heittelemään. Onpa sillä virtaa nyt. Koitas nyt vähän rauhoittua. Ja sen takia, kun se on silmässäkin. Mene nyt sit sinne, mistä sua ei saa poiskaan. Häh? Ei perkele. Pompi nyt, hyvä. Sinne meni saakeli. Hyvä, että pois. Mä en ois saanut sitä tuolta ollenkaan pois. Mä oisin ollut ite tuolla jorpakossa. No niin, nyt tulee hurja koskenlasku. Täysiä päin. Sumatolla olis. Pitää ottaa vähän vauhtia. Momentumia. Momentumi vei meidät sisään. Saa nähdä täällä. Mä en usko, että täältä saa tai. Katsotaan. Tää voi olla joko maailman paras tai maailman huonoin haukipaikka. Jaha, siellä oli ahvenkin. Joka heitolla käy joku kiinni. Eli luulisin, että täällä on sit jotain. No niin. Tää on ahve. Ei oo minihauki. Moro. No niin, rallia. Suu auki. Haukien kasvatusallas tää, missä mä nyt oon. Jaha,
Siitä taas yksi lisää. Takas kasvamaan. Heippa! Joo, tää on ihan selkeästi joku haukien kasvatusallas tää. Täällä on niitä niin paljon. Jaha, että olisiko se äitihauki sitten täällä, jos tää on niinku hauen kasvattama. Se on täällä niinku passissa. Vois olla. Se on täällä ottamassa vähän isompaa ruokaa. Oho! Nyt kävi joku isompi. Pääsi irti perhana. Rikko mun perhana ton uistimenkin vielä. Perhana. Niinku tupla perhana. Kattokaa. Noniin. Mihin sä rupeat viemään mua oikein? Tus tänne nyt. Hyvän kokoinen. Kauhea tukki. Ei oo reissun isoja, mutta oi saakeli. Mennyt vittu jo. Ei oo ihan reissun isoja, mutta hyvän kokoinen. Tossa. Ihan komea. On semmonen juttu, että mä en pääse tonne ollenkaan tonne sille toiselle puolelle, mihin mä halusin mennä. En mä pääse tällä vastavirtaa ilman moottoria menemään. Mutta harmi. Nyt lähdetään takaisinpäin. Takaspäin. Tuolta noin. Huhhuh. Nyt ei ollut hanurin yhtään niin paha kuin viime kerran jälkeen. Ei ollut ihan niin pitkä matka. Nyt mä oon täällä laavulla. Pitäis vaan nyt etsiä pari puuta täältä. Mihin sais mun riippumaton laitettu. Pakko laittaa nyt tää jo, koska jos mä jätän tän tekemättä, niin mä nukun sit tuolla laavun pohjalla, kun mä oon niin väsynyt, että mä en jaksa enää laittaa. Joo, katsotaan mitä vielä keksii. Todennäköisesti ei mitään. Tänään taidan mennä aikaisin nukkumaan. Mitä sitä turhaa? Sitten aamulla aikaisin kalaa. Nyt pitää tehdä jotain välipalaa. No niin, kävin vielä vähän heittelemässä. Mitään ei tullut. Nyt pitää mennä sinne mun
riippukeinu. Katsotaan mitä tuntuu nukkuu yöriippukeinussa. Saako siellä unta vai rikkooko se mun selän vielä entisestä? Kohta sen näkee. Tai huomenna sen näkee. Huomenna sen näkee. Vähän on ahdasta. Mutta eiköhän me tästä. Eiköhän tää tästä. Yllättävän hyvä makoilla täällä. Ei mitään. Nähdään aamulla sitten. Se on nyt aika nukkumaan ja aamulla taas aikaisin kalaa. Huomenta. Tuolla oli niin kylmä yö, että nyt oli niin kylmä yö, että tää lähtee koittaa tekemään tuulta tuonne. Tuohon tulipaikalle. En mä saa sitä syttymään, siinä on niin vähän puita. Eikä löytynyt mitään keppejäkään, niin enkä vitti hirveän pitkälle lähteä tekemään, mä menen kalastaan takaisin. Niin. Mutta tein nyt aamupalaa. Mama, kyllä. Katsotaan miten tää toimii. Ei oo enää mitään hätää, aurinkokin rupes lämmittää. Kyllä kelpaa syödä aamupala näissä maisemissa. Tuli. Nuudelit tulossa ja on se kaunis. Siinähän menikin äkkiä pari tuntia, kun vähän istuskeli täällä ja katteli eteenpäin. Ja nyt mä menen laittamaan mun teltan kasaan, niin päästään takas kalaa ja lähdetään Ulvilaan tuosta jokeen pitkin. Jatketaan sinne matkaan. Mutta semmonen yksi pikku juttu, että mä oon tehnyt maanpiaispesän viereen mun telta. Ja ne tuli nyt ulos tuolta kun mä menin tuohon. Ne ei sentään vielä hyökännyt mun kimppuun, mutta kattokaa. Joo, siihen ei kannata ihan hirveän lähelle mennä, ne rupes heti tulemaan tätä kameraakin vasten heti kun pisti sen siihen. Toivottavasti selvitään ilman pistoksia nyt. Saa nähdä miten käy. Pitäis nyt toi reppu ottaa vielä tuolta. Ja se on ihan tossa. Se on kyllä hyvä, kun ihan kun menee vähänkään tuohon lähelle, niin sitten tulee heti katsomaan tuolta, että mikä siihen lähelle tulee. Joo, saatiin kaikki kamat pois sieltä. Ei hyökännyt mun kimppuun tällä kertaa. Ja eiköhän sitten lähetä veneelle. Noniin, noin helppoahan se on lähteä vaan. Ei muuta kuin lähtee vaan. Säädyin tähän heittämään yhden heiton. Nyt on aika iso.
En saa tulemaan. Pääskö irti? Eikä. Mä luulin, että se oli iso, mutta se oli vaan jäänyt johonkin jumiin. Yllätyskala taas. Taistelee kivasti. Komia. Se reissu on siinä. Tulipahan tehtyä, mutta tekisin uudestaankin. Oli kivaa pitkästä aikaa saada semmoista hyvän kokoisia haukia, mitkä edes vähän potki vastaan. Joo, ei mitään. Ensi video tulee vähän nopeammin kuin 2 viikon päästä. Mutta ei mitään, nähdään ensi videolla. Kiitos kun katsoit ja painakkaa sitä tykkää. Siitä.